Texas, across the river, where my wandering days I'll bid goodbye. Just the sound of Texas gets me booming the solar plexus. No niin, se on tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeisellä rajaseudulle, niin kuin minä aina jääräpäisesti toistan tämän lauseen aina tässä alussa. Ja nyt ollaan osassa 32, ja elokuva olisi tällä kertaa nimeltään Texas Across the River, eli suomennettuna Texasin hurjat. Ja tämä elokuva on vuodelta 1966, ja tämän on ohjannut Michael Gordon. Ja pääosista löytyy Dean Martin, Alain Delon, Rosemary Forsyth ja Joy Bishop. Ja musiikin hoitelee Frank Duvall. Ja sen alkumusiikin esitti soitin ja lauluyhtye The Kingston Trio. Ja elokuvalla on pituutta 1 tunti ja 37 minuuttia ja ikäraja on 7. Eli tämä leffa sopii hyvin sitten kaikenikäisille katsojille ihan sieltä kehdosta kiikkustuolien ja siltä väliltä. Että kaikille sopii, joo. Alright, nyt olisi sitten aika häippäästä Dean Martinin kanssa Texasin joelle, eli laadukas ja hulvattoman hauska Texas-komedia Texasin hurjat olisi tällä kertaa esittelylautasella. Ja tämä elokuva on tällä kertaa myös niin sanottu katsoja toive, joten terveisiä vain tämän esittelyn kautta myös sinne Tervolaan, eli ihan Lappiin asti täältä toiselta puolelta Suomea. Että kiitokset sinulle vain leffatoiveestasi. Ja lisäähän näitä saa tänne heitellä ihan vapaasti. Ja elokuvan on ohjannut nyt jo valitettavasti edesmennyt Michael Gordon, hieno amerikkalainen old school -ohjaaja, ja työn jälki on jälleen loistavaa, kuten aina. Ja Dean Martin näyttelee Sam Hollisia, rempseitä Texasin äijää, joka on matkalla kylään nimeltään Moccasin Flats, intiaanikaverinsa kanssa. Ja Dean Martinia ei luulisi sitten paljon tarvitsevan esitellä, mutta sanotaanko nyt näin, että hän oli todella megaluokan legendaarinen näyttelijä, laulaja, koomikko, showmies 101%, eikä häntä turhaan tituleerattu nimellään King of Cool. Että meikäläisen suuri suosikki tämä heppu aina ollut tässä ja nyt, ja tässäkin komediassa hän vertaa roolinsa kyllä tasan kybällä, niin kuin sanotaan. Ja hän on näytellyt länkkärikalassikoissa, kuten esim. Ree Bravo, Sons of Katie Elder ja Bandolero ja monissa muissakin. Mutta valitettavasti tämäkin legenda siirtyy sitten yläkerran näyttämöille tuossa joulupäivänä vuonna 1995. Mutta rest in peace, kuten sanotaan, ja hänen hienot leffansa ja musiikkinsa onneksi elävät kuitenkin nyt ja aina. Että suosittelen lämpimästi tutustumaan Dean Martinin eli Dinon tuotantoon, on meinaan kovaa kamaa. Ja Alain Delon näyttelee Don Andrea Baldacciaria, eli Eldus de la Casalaa, eli toiselta nimeltään ja lievästi lyhennettynä Baldia, eli Baldi vaan. Ja Delonhan on kuuluisa ranskalainen näyttelijä, jonka elämässä on sitten riittänyt kaikenlaista, eikä lapsuuskaan ollut ihan helpoimmasta päästä. Mutta hyvin hän vetää roolinsa tässä, ja vieläkin häntä tulee tänäkin päivällä leffoja, että ei kun menoks vaan hänelle. Ja Rosemary Forsyth näyttelee Phoebe Ann Nayloria, jonka olisi tarkoitus mennä naimisiin tämän edellä mainitun Baldin kanssa, mutta ei se sitten niin ihan helposti onnistukaan. Että eroaminen on joskus vaikea, mutta kyllä se on vaikea paljon joskus mennäkin naimisiin, kuten tässä leffassa päästään näkemään. Ja tämä Rosemaryhän näyttelee myös vielä tänäkin päivänä, että hyvä homma, hyvä homma. Ja Joy Bishop näyttelee, tämä on sitten legendaarisin kyllä roolinimi, kyllä ikinä, Kronkkia. Dean Martinin näyttelemän Sam Hollinsin intiaanikaveria. Ja tämä kaksikkohan on siis matkalla sinne Moccasin Flats -nimiseen lomakylään, ei kun siis Westerkylään. Kronkki. Siinä on kyllä nimi. Ja musiikista vastaa aina yhtä mahtava Frank Duvall, ja leffan alussa ja tämänkin esittelyn alussa kuulun tunnarilaulun esittää The Kingston Trio. Ja DVDtä ei sitten kyllä löydy mitään muuta kuin itse leffa, ei sitten vaikka kuinka DVD-lettua ravistelisi, että ei sitä mitään bonuksia tipahtele väleistäkään, että semmoista se on se tarjonta tässä levyssä. Mutta näillä eväillä mennään, joten menoks vaan. Ja seuraavaksi pukkaa esittelykuvausta. No niin, seuraavaksi pistetäänpäs taas esittelykuvaukset ja juonikuvaukset, ja tässä vähän niin kuin esimakua elokuvasta. Elikkä espanjalainen herttua Don Andrea Baldacciar, eli se Alain Delon, on menossa naimisiin Phoebe Anninsen Rosemary Forsythin kanssa. Mutta hääpäivä meneekin lopulta sitten niin sanotusti päin persettä, eli pieleen ja niin edespäin.
että ennen vihkimistä paikalle saapuu totta kai se Phoebe Annin entinen sulhanen, joka lähti sisällissotaan uskoen, että palatessaan he avioituisivat. Mutta sellaista se elämä on. Herttua nyt sattui vaan nyt tulemaan olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, että zorge nyt vaan. Että kunhan sit saa tietää Phoeben uudesta sulhasesta, syntyy kärhämä, jonka seurauksena Baldi vahingossa tönäisee sotilaan alas parvekkeelta kohtalokkauksin seurauksin. Ja sitten hän joutuu lähtemään pakoon sinne Texasiin, jonne tämän Phoeben olisi tarkoitus saapua myöhemmin sitten, että voisi olla taas together. Mutta matkalla Baldi törmää sitten Dean Martinin näyttelemään Sam Hollinsiin ja tämän intiaanikaveriin, joka oli sitten tämä Joe Bishop, jotka auttavat Baldin pinteestä ja saavat tämän lupautumaan tekemään sitten myöhemmin vastapalveluksen. Totta kai, scratch your back and my back and everybody's back. Ja myöhemmin Phoebe Annin saapuessa paikalle joutuvat se sitten yhdessä pakenevaan sekä sotilaita että intiaaneja, joiden heimosta Baldi pelastaa, tai pelasti sitten siinä semmoisen kauniin Lonetan, mikä näyttelee Tina Aumont. Mutta semmoista kaikenlaista vääntöä tässä leffassa on ja kovan luokan seikkailua ja muuta hörhöilyä. Mutta mennäänpä seuraavaksi tuohon trivia-osuuteen sitten. No niin, vielä pari sanaa tässä triviasta. Elikkäs, tätä elokuvaa on kuvattu Universal Studion takahuoneen lisäksi Alabama Hillsissä, Lone Pineissa, Kaliforniassa sekä San Diegossa. Ja sehän on siellä samaisessa osavaltiossa sekin, että siellä sitä leffaa on kuvattu. No niin, näin. Eli lyhyesti versus kaunis, se trivioista, mutta mennäänpäs toi seuraavaksi nyt katsoa toi leffan traileri, niin näette minkälaista meininkiä löytyy tämän leffan syövereistä. Ja palataan sitten tämän jälkeen vielä pari sanaa tänne, mutta katsotaan toi traileri nyt, niin palaillaan. No niin, morjensta nyt. Smoke writing. What does it say? What do you mean? You always read smoke signals. Sorry, only read crank. Starring Dean Martin, Dino's half-hip shooter, half-hip chaser. Oh, what is it? Comanche. What are you gonna do? Oh, I'll think of something. Say, you're filled out real nice, ma'am. Alan Delon. Half French, half Texan, all lover. Comedian Joey Bishop as Kronk the Indian. Him half brave, half chicken. Why weren't you born a Comanche? Mother run too fast. Rosemary Forsythe, half blue blood, the other half hot blood. Well, it's plain to see you're no gentleman. Well, it's plain to see you ain't one either. And when these Indians hit the war trail in Texas across the river, you'll hit the laugh trail. What the heck are you doing? Try to make rain. What for? Comanche get wet, maybe go home to dry off. Hey! You're loco, Baldy. She's my girl. Lonetta is your girl? No, you're my girl. Who is Lonetta? You are his girl. Prettiest little Indian squaw you ever did see, and they've been away 3 days and nights. And you walk in here accusing me. You'll roar as our blundering heroes try to put Texas on the map and put it on the spot instead. Make every bullet count. Yeah, only good Indian, dead Indian. No niin, ja tervetuloa takaisin sieltä Texasin sekavista jokimaisemista ja muistakin trailerimaailmoista taas tänne DVD-salunan aina yhtään leppoisaan ja rentouttavaan takahuoneeseen. Että sellaista menoa oli siis tässä leffassa, että eiköhän tuosta saanut taas vähän jonkinlaista käsitystä tämän leffan tarjonnasta ja niin edespäin.
valitan vain tuon äskeisen trailerin kyllä kuvanlaatu, että se oli hieman heikohko, mutta sori vaan, että parempaa nyt ei ollut juuri tarjolla, että, mutta eiköhän tostakin nyt jotain selvää nyt saanut, että ja länkkärit on aina muutenkin tunnetusti vähän semmoisia rujoja leffoja, niin tuommoinen rujo trailerikin sopii varmasti hyvin asiaan, eiks jee. Mutta hei, hauska leffa tää on oikeasti, ja vanhojen parodiakomedialänkkäriä niistä NS parempaa osastoa myös, että Dean Martin on aina hyvä, ja muutkin hoitavat tonttinsa niin kuin pitää. Ja kiitokset vielä kovasti tästä leffatoiveesta, ja lisää saa heitellä ja viskoa tänne niin paljon kuin sielu sietää, että antaa tulla vaan. Ei, mutta kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltä DVD-saluuna. Meikä on sitten Mad Dog Markkanen, ja nyt mä lähden Texasiin. Ihan oikeesti. Miksi mä lähtis? Mä lähden nyt Texasiin. Joo, no niin. No anyway, nähdään taas seuraavassa esittelyssä. Se on morjens ja molskis nyt. Solar plexus, it's enough to make a grow.